Terve! Tänään opiskelemme suomen kielen vokaaliharmonian. Aloitetaan. Jos minä kysyn sinulta, missä sinä asut, niin me näemme vokaaliharmonian. Esimerkiksi minä asun Suomessa. Sanan lopussa on a. Toinen esimerkki. Minä asun Ranskassa. Taas lopussa on a. Mutta jos sinä sanot, minä asun Egyptissä, niin sanan lopussa ei ole a, vaan ää. Mutta miksi? No, minä kerron seuraavaksi. Vokaaliharmonia on looginen. Logiikka on, että jos sanassa on a, o tai u, niin sanan lopussa on a. Mutta jos sanassa ei ole a, o, u, niin sanan lopussa on ää. Okei. Katsotaan esimerkkejä. Katsotaan ensin a, o, u sanoja. Esimerkiksi sana auto voi olla lauseessa puhelin on autossa. Koska sanassa on a, o ja u, niin lopussa on a. Toinen esimerkki on sana kurssi. Minä opiskelen kurssilla. Koska sanassa kurssi on u, niin sanan lopussa on a. Lopuksi sana Suomi. Minä puhun suomea. Koska sanassa on u ja o, niin lopussa on a. Katsotaan sitten ää-sanoja. Ensimmäinen esimerkki on sana jäätelö. Minä syön jäätelöä. Sanassa ei ole a, o tai u, ja siksi lopussa on ää. Sitten sana pöytä. Puhelin on pöydällä. Sanassa ei ole a, o tai u, ja siksi sanan lopussa on ää. Viimeinen esimerkki on taas Egypti. Olen kotoisin Egyptistä. Taas sanassa ei ole a, o, u, ja siksi lopussa on ää. Katsotaan vielä i-sanat. Logiikka on vielä sama. Koska sanassa ei ole vokaalia a, o tai u, sanan lopussa on ää. Esimerkiksi kieli. Opiskelen suomen kieltä. Peli. Minä pelaan peliä. Tee. Hän juo teetä.
Ko-kö kysymyksessä on myös vokaaliharmonia. Jos verbi on a-o-u-sana, niin verbiin tulee ko. Eli puhutko suomea? Asutko Egyptissä? Oletko ranskalainen? Jos verbi on kuitenkin ä-ö-y-sana, niin kysymykseen tulee kö. Eli syötkö jäätelöä? Kysytkö kysymyksen? Lähdetkö kotiin? Katsotaan vielä yhdyssanat. Yhdyssana tarkoittaa sitä, että kaksi sanaa tekee yhden sanan. Esimerkiksi kylmäkaappi, ruokapöytä, vesisade. Yhdyssanassa vokaaliharmonia on vain viimeisen sanan kanssa. Katsotaan seuraavaksi esimerkki. Katsotaan esimerkiksi sana kylmäkaappi. Kun teemme partitiivin, viimeinen sana on kaappi. Sanassa kaappi on a, eli se on a-o-u-sana. Silloin sanan partitiivi on kaappia. Se tarkoittaa, että yhdyssanan partitiivi on kylmäkaappia. Sitten taas sanassa ruokapöytä. Viimeinen sana on pöytä. Pöytä on ä-sana, joten sen partitiivi on pöytää. Silloin yhdyssanan partitiivi on ruokapöytää. No niin, siinä kaikki tällä kertaa. Vokaaliharmonia on tosi yleinen asia suomen kielessä. Opiskele se hyvin. Muista myös kommentoida videota ja kysyä kysymyksiä. Heippa!